otetaan aiheita ja otetaan tiettyjä teemoja ja väitetään, nostetaan esille, jotkut asiat painetaan kokonaan pois. Uskonnollisuutta en käsittele, niin kuin, että se on tavallaan uskonnolliset teemat. On oikeastaan alistettu sille, että Edith etsi hyvin paljon kaikkia, Steiner, Nietzscheläisyys, Steiner ja kristinusko, mutta ne ovat kaikki tavallaan sellaisia väyliä henkisyyteen ja tietyllä tavalla edustavat niin kuin kaikki niin kuin ovat toistensa sukulaisia. Edithin ja Hagarin suhde on ehdottomasti tämän niin kuin näytelmän semmoinen primus motor. Ja se oli oikeastaan se asia, mikä mua itseäni kiinnosti siinä lähdössä, tai kun tutkin tätä, oli se tietty vääntö, joka heillä koko ajan oli. Se, että tietoahan on aika niukasti, koska Edith hävitti aineistoa. Hän hävitti kirjeitä ja päiväkirjoja loppuvaiheessa elämäänsä. Ja on olemassa kirjeet, jotka sitten Edith on lähettänyt Hagarille, niin ne ovat säilyneet. Ja tästähän Hagar on sitten kirjoittanut tällaisen kirjan, jossa hän kommentoi jälkikäteen sitten näitä kirjeitä. Ja siellä oli mun mielestä tosi mielenkiintoisia asioita, että hän aina saattoi sanoa, että no ei se nyt aivan noin ollut, kun Edith sanoi jotakin todella voimakasta, tai no ei se nyt aivan noin ollut. Ja musta se oli kauhean kiinnostavaa, että hän niin kuin, oliko se sitten niin, että Edith valehtelee, vai haluuko Hagar pehmentää asioita. Että siinä oli tavallaan semmoista mun mielestä sellaista tiettyä vallankäyttöä ihmisen kuoleman jälkeen, että kuinka hän määrittelee sen, että oikeastaan näin ja näin oli. Että hänhän pääsi selittämään asiat parhain päin. Ja musta siinä oli niin kuin semmoinen draaman ydin, josta pääsee niin kuin liikkeelle, josta pääsee tekemään kohtauksia. Ja se tietty ristiriitaisuus ja vääntö, mikä heillä on niin kuin mä ainakin luen sieltä, että siellä on niin kuin iso vääntö niiden välissä. Ja sen takia mulle niin kuin Hagar alkoi nousemaan sellaiseksi hyvin keskeiseksi henkilöksi. Ja näin tässä näytelmässä onkin, että oikeastaan Hagar on päähenkilö ja Edith on sankari. Ja se tietynlainen keskinkertaisuus, joka Hagarissa on verrattuna, tämä on ihan mun väite, että mä väitän, että Hagar on keskinkertaisempi kirjoittaja kuin Edith Södergran. Siis Edith Södergran ei sitten pääse vaan yli eikä ympäri. Että ne on niin loistavia, ne hänen runonsa ja hänen kielensä ja ajattelunsa. Ja Hagarin arvo on ehkä sellaisena kulttuuritekijänä, ja hän onkin ollut siinä sitten, että mä olen ihmetellyt, että miksi hän on jäänyt sen siinä niin varjoon, että jos ajattelee, että esimerkiksi Olavi Paavolainen ihaili häntä ja piti esikuvanaan, niin sitten taas niin kuin Hagaria, että johtuuko se sitten tästä suomenruotsalaisuudesta vai siitä, että hän oli nainen vai siitä, että hän oli homoseksuaali, mistä se johtuu, että hänet on pistetty mun mielestä aika niin kuin varjoon. Mutta tämä on ehkä semmoinen yksi kulmakivi, niin kuin näkökulma tässä näytelmässä on se, että Hagarkin haluaa olla taiteilija. Ja sitten tämä toinen on siinä niin kuin aika voimakkaasti. Ei säästele kyllä sanojaan, että edet kyllä sanoo, että mä olen parempi kirjoittaja kuin sinä. Ihan reilusti. Ja heillä on sitten kyllä tämmöistä ristiriitaisuutta tämän kanssa ja kilpailua. Ja draamallisesti tässä on kyllä niin, että Hagarin syyllisyys siitä, että hän ei viime ajan niin kuin loppuvaiheessa ollut Edithin luona. Edith halusi koko ajan Hagaria luokseen ja Hagar ei sitten tullut, koska hänellä oli suhde toiseen naiseen, niin se on tämän draaman aika käänteen ja se loppu. Mun mielestä Hagar on hyvin jännittävä ja salaperäinen hahmo ja hänestä nousi paljon kysymyksiä ja se oli tavallaan semmoinen, mikä sitten niin kuin oikeastaan nosti häntä. Niin kuin Edithistä tiedetään paljon, Hagarista ei tiedetä ja se oli tavallaan mulle semmoinen niin kuin
tutkimisen niin kuin arvoinen asia. Mä oon kirjoittanut kolmesta naiskirjailijasta, Aino Kallaksesta, Katri Valasta ja nyt sitten, tässähän tulee oikeastaan niin kuin kaksi kirjailijaa. Ja itse asiassa mä oon täällä kirjoittanut Katria aika paljon tuolla huoneessa, sillä on erittäin hyvä kirjoittaa tuolla tästä suoraan eteenpäin. Ja Ella oli silloin Katri Vala, ja Ella on itse asiassa ollut kaikissa näissä mukana, näissä kolmessa. Ja se on niin kuin tietyllä tavalla, mulle itselleni on ollut tärkeää se, että nostetaan naiskirjailijoita, se on ihan selkeä. Ja sitten Katri Vala oli, hänessä oli niin kuin tämmöinen poliittinen historia ja se aktivistin herääminen, niin se oli tosi kiinnostavaa. Ja sitten tämä on ehkä enemmän sellainen psykologinen draama, tämä Edith. Ja mutta niin kuin mä sanoin tuossa, että näköispatsaita ei ole. Tämä on niin kuin kaikissa näissä draamoissa on ollut niin, että se on fiktiota. Ja että jossakin vaiheessa on vaan niin kuin irtauduttava niistä faktoista. Että ne ovat jossakin siellä pohjalla ja taustalla, mutta sitten on tehtävä niin kuin ihan niin kuin draamallisia ratkaisuja. Ja se on draama edellä mentävä. Ja teatteri on niin kuin monen asian summa, että se on sellainen kerroksellinen asia. Että esimerkiksi tässä, kun Edith Södergrania esittää Helena Kallio, hän on itse kirjailija. Hän on kirjoittanut runoja ja hän on kirjoittanut, niin tavallaan se on yhtä aikaa Edith Södergran ja Helena Kallio. Että se on niin kuin, se tulee siitä niin kuin siitä kerroksesta ja kirjoittaessa mä olen tiennyt ja mä niin kun, että se on ollut merkityksellistä, että kuka esittää. Samoin kuin, niin kun se, että olen kirjoittanut nyt Elolle aika monta roolia, niin sitten se on helpottanut tosi paljon sitä ja se on hedelmällistä se yhteistyö. Runoja ei ole niin kun tässä esityksessä. Ne ovat materiaaleina siellä niin kuin pohjalla ja taustalla ja ehkä sellaisena ne antaa niin kuin tavallaan sellaisen teeman, yhden teeman ja näkökulman ja semmoisen näkemyksen. Semmoinen tietty ehdottomuus ja puhtaus ja vaativuus ja henkisyyden niin kuin etsiminen on ehkä se, mutta koska niin kuin Edith Södergranilla itsellään on niin loistavia ne runot ja se kieli on, niin se on sitten mun mielestä hyvä, että niitä tehdään sitten ihan itsenään. Ella voi esittää niitä sitten ihan. Runot on kohtausten materiaalina. Mun mielestä Edithin sellainen niin kuin oikein sellainen ydin, kun hän on sanonut, että en kirjoita runoja, vaan kynnen raapaisuja. Niin se on jotenkin se, mulla itselläni se lähtökohta siihen tekstiin ja siihen näkökulmaan siinä näytelmässä. Sitten mä voisin vaikka, nyt tässä, että säkin pääsit vähän ääneen, niin mä voisin vähän kysyä Ella sulta muutamia kysymyksiä. Kun sä esität historiallista henkilöä, niin, mä täytyy nostaa ne seisomaan, että mä näen. Joo, näyttelijä ei pysty istumaan, okay. Ihmiset ei näe minua. Joo. Niin, että kun sä esität tuota historiallista henkilöä, niin onko siinä eroa, jos on ihan täysin fiktiivinen henkilö? On siinä eroa, on toki, koska se on niinku... Se on niin kuin ehdoton myös vähän niin kuin painolasti siis siellä olemassa, siis varsinkin jos sen päästää omaan ajatukseensa. Ehkä erityisesti täytyy sanoa, että uskon, että Hagar Olsson on vähän tuntemattomampi ihminen kuin esimerkiksi Katri Vala monelle, mutta että silloin kun Katri Valaa näytteli, niin kyllä siellä se semmoinen, että jos sen antaa hiipiä ajatukseen sen, että onko tämä oikein tehty, että osaanko minä tehdä sen niin kuin se kuuluisi, tai millainen henkilö hän oli, ja jos kuinka pitkälle siinä, että silloin jos tehtäisiin elokuvaa, niin,
niin silloinhan voitaisiin mennä hyvinkin pitkälle siinä niin kuin yhdennäköisyydessä ja kaikessa niin kuin siinä ajankuvauksessa. Mutta kyllä mä näyttelijänä ajattelen niin, että mä oon sen verran monta historiallista henkilöä jo näytellyt, että mä ymmärrän sen, että mä en pysty näyttelemään heitä niin kuin he ovat olleet. Että mun on tehtävä siitä oma kuva siitä ihmisestä. No minkä verran sä sitten niin kun otat itse selvää tai minkä verran sun pitää tietää? No se on jännä kysymys. Toi on siis semmoinen, mitä monen kollegankin kanssa puhunut. Tässä esimerkiksi kun ajattelee, että tämä Hagar Ohlssonin tarina loppuu siihen, kun hän on sitten Editon kuollut ja hän sitten lähtee kirjoittamaan Editistä, niin minähän en tiedä silloin sinä ihmisenä ollessani siellä näyttämöllä, minkä ikäisenä tulen kuolemaan, mitä tulen tekemään sen ja sen ajan jälkeen. Että sillä tavalla mä koen, että itse asiassa aika tärkeää on pitää se melko vapaana, koska eihän me ihmiset tässä, kun me elämme, niin emmehän me koko aika mieti, että millainenkohan näytelmä minusta tehtäisiin, tai onko tämä nyt se kohtaus, joka siihen otettaisiin, vaan me pyrimme pärjäämään tässä, missä me mennään jokapäiväisessä elämässämme, niin mä yritän ajatella sen niin, että toki siis ilman muuta joitain asioita ja on semmoinen halu myös tutkia sitä ihmistä, mutta se ei saisi olla semmoinen ainut tekijä siinä tai mitään pyrkimystä siihen, että tulisi se, että kun lukee näytelmää, niin ei voisi tehdä jotain, koska tämähän ei ollut näin, vaan sitten se täytyy voida ratkaista siinä. No miten sä oot valmistautunut nyt tähän Haatariin, tai miten sä oot valmistautumassa nyt tähän ensin? No joo, kyllä mulla on semmoinen, mä ajattelen aina niin, että se henkilö, jota näyttelen, niin hän rupeaa jossain kohden kertomaan minulle, miten sitä työtä tulee tehdä. Mulla on semmoinen ajatus, että en olisi sen näyttelemäni henkilön tiellä. Antaisin sen ruveta elämään sitä elämää, mitä sen on tarkoitus sen henkilön elää. Koska se voi liittyä myös siihen, että mä olen aika intuitiivinen siinä omassa tekemisessäni, mun on vaikea siis sillä tavalla lähteä rakentamaan roolia, että siirrän mukia 3 senttiä tonne.